No, maalaamisen sotku ei ole minua varten. Aita on selvästi vihertävä. No niin, tässä on voimakas röyhtäisyni. Hienoa! Oho, rouva on yhä täällä. Tämä on kauheaa! Tää ei ole sellainen naapuri, josta unelmoin! No niin, nyt on aika pitää hauskaa ja sisustaa uusi taloni. Mielialani nousee aivan varmasti. Tässä on palettini. On aika lisätä kirkkautta ja aloitan vaaleanpunaisella, sinisellä, keltaisella, vihreällä. Mikä kauneus! Hienoa! Mitä naapurini tekee? Ja miksi hän on katolla? Älä pelkää, kaunis tyttö! En putoa! Tuon katolleni hieman salaperäistä tunnelmaa. Hienoa! Kai naapureita ei voi valita! Minunkin täytyy tehdä kattosuunnitelma! Tässä on minun cowboy-köysini! Se on mukavaa! Luulen, että tämä pilvi näyttää uskomattoman kauniilta katollani! Oh, miten hän teki sen? Se veti hiukseni! Voi ei! Oi! Ajatus. Nyt kotini näyttää entistäkin siistimpiä ja kivoja. Ai niin, taidan tulla nälkäiseksi. Missä on Se oli elämäni? huijaus! Torakoita. Rakastan heitä. Odota! Älä syö torakkaa! Älä pelkää! En anna kenenkään loukata sinua! Minun täytyy Minulla mennä! on makea herkku Mene sinulle. pois! Mikä tää on? Kauheaa! En voi sietää makeaa! No, voitko hyvin? Juokse! Olet vapaa! Odota. Minun talostani puuttuu selvästi siivet ja valtava sydämenmuotoinen tikkari. On harmi, että Beetlejuice ei pidä niistä. Ne ovat niin söpöjä! Mikä kamala naapuri. Nuo ovat oikeat koristelut. Sarvet eikä siivet. Se on paljon parempi. Nyt siirrytään ikkunoihin. Esittelen teille upean kotini. Tule käymään, jos uskallat. Hieno! Odota! Tarvitset myös suun, koska ikkunasi ovat jää. Tehdään siitä isompi. Ovi ulos! T! Puolusta! Täydellistä. Okei. Nyt on aika saada lemmikkini Talo on sisään. tässä. Tunne olosi kotoisaksi siellä, kaveri. Se on jättiläismustikalla. Baalemehua, baalemehua, baalemehua. Haista mehua. Hei, naapuri! Tutustu ystäväni. Ja Beetlejuice, sä pelästytit minut. Se sattuu niin paljon. Mutta minä olen Normikooni. alennettu. Nyt tehdään upei. Joo. Tulkaa, hyvät vieraat. Olet enemmän kuin tervetullut. Aha! Liikutaan se! Rauha. Vuola! Viimeistely oli aivan välttämätön. Mitä Barbie tekee? Minulla tulee olemaan kauneimmat vaaleanpunaiset kasvit pihallani.
Maksaisivatko Ja ne vieraileni joka mieleisiä päivä. minulle? He melkein unohtivat pulun. Teen siitä pehmeän ja pörröisen. Jotakin, Bob. Se on... Voit kirjaimellisesti juosta paljain jaloin sillä. No. Koristellaan taloni näkyvästi. Tästä tulee melkoinen urakka. Katso tuota! Nämä lamput, nämä hyllyt, se on kuin arkku. Minulla on paljon sisustusta. Se on totta. Ja tässä sinä olet. Kurpitsani. Luulitko, että unohtaisin sinut? Keskimehu, keskimehu, keskimehu. Nyt kaikki näyttää täydelliseltä. Voi ei! Mikä pehmeä ja pörröinen matto! Siinä on mukava istua, mutta seinät kaipaavat myös koristetta. Vaaleanpunaisia hattarapilviä! Ei ole tarpeeksi söpöjä vaaleanpunaisia pöytiä ja maljakoita. Laitan kaiken talooni. Hei! Beetlejuice, mitä olet tehnyt? Mitä sanoit? Olen kuolemassa. Kukkani ovat pilalla, mutta tiedän mitä tehdä. Vaaleanpunainen nalle. Se tulee olemaan pöydällä. Purukumiautomaatti, jos minulle tulee nälkä. Voi ei! Taas se ärsyttävä naapuri. On töykeää tulla kylään kutsumatta. Se on mukavaa. Oi, tuo oli odottamatonta. No niin, Barbie. Mikä ilkeä naapuri. Katso tätä Barbie-kylttiä. Rakastan sitä. Täydellistä! No jopas jotakin. Sotkuinen naapuri. Sinäkin olet inhottava. Okei, meidän täytyy olla ystäviä. Olemme naapureita kuitenkin. Oi, Okei, kutsun sinut lounaalle. Tässä sinulle. Tästä tulee niin kivaa. Ja minulla on vähän karkkeja. Minulla on mätä omena. Kiitos. Tulet rakastamaan sitä. Katsotaanpa. Tää marmeladi on tosi... Makea! Se on ällöttävää! Mikä päivä? Onneksi voimme juoda teetä. Kuinka kaunis. Siinä se on. Voi ei. Leluni, oletko kunnossa? Näytän sinulle nyt. Pau, Juuri sitä tarvitsin. yksi hetki. Tässä on katto. Oi kyllä, bravo. Ja teen kaiken itse. Pau, valmis. Meidän tukikohta, toinen kerros, kolmas ja katto. Vau, olen itse asiassa jopa väsynyt. Hölynpölyä. Talostani tulee niin kaunis. Se tulee olemaan paras naapurustossa. Aloitetaan. Meillä on ikkuna. Tehdään kultainen talo. Leluni ansaitsee parasta ja lisää kultaa. Näin. Mitä mieltä olet, Mia? Se on todella kaunis. Minullakin on idea. Katso, aion tehdä talostani todella värikkään. Minulla on
nämä kauniit tussit. Vau, pidän siitä todella. Se on mahtavaa. Ja nyt tässä on minun kattoni. Aion käyttää värikkäitä kyniä. Katso, kuinka tyylikäs se on nyt. Mitä mieltä olet? Janice? Okei. Niin. Minun taloni koristellaan nyt myös. Vau, katso noita laboboja. Se on upea. Jatketaan! Minun täytyy kirjoittaa labobo. Mahtavaa! Katso tätä kauneutta. Minun taloni on myös upea, eikö olekin? Pidätkö siitä? Ja pidätkö uudesta talostasi? Se on ehdottomasti kyllä. Oi, onpa kylmä. Onko sinulla kylmä? Kyllä, on todella kylmä. Älä itke, minulla on idea. Meille tulee takka. Hei, teen kaikesta paljon parempaa. Siinä se. Voit istua alas. Täydellistä. Olen iloinen, että pidät siitä. Minulla on myös takka. Tässä se on. No, oho, voi, en ajatellut tätä loppuun asti. Mitä minun pitäisi tehdä? Aivan, kengän nauhani. Se on oranssi ja näyttää tulelta. Joo, no tämä on paljon parempi. Istu alas, labobo. No, minä oikeastaan pidän siitä todella paljon. Kiitos. Se on naurettavaa. Minä teen elokuvateatterin. No niin. Mitä pidät siitä? Ei, se on väärä elokuva. Hetkinen, korjaan kaiken. Joo, tää on paljon parempi. Labubu seikkailuelokuva! Tulet varmasti pitämään tästä. No? Se on niin hauskaa. Mene pois täältä. Yksi hetki. Aion tehdä jotain uskomatonta myös. Se ei toimi. Anna kun mietin. Voi, minulla on loistava idea. Tarvitsen kangasta ja valoa. Vau, pidätkö siitä? Vau, oho. Hups! Voi, tarvitset sängyn? Teen kaiken nyt. Katso, se on täydellinen sinulle. Okei. Ehkä tää... Ei. Voi, tämä on upeaa. Kuinka kodikasta. Se on kyllä. Tunnen niin sääliä
huolehtia suloiseni puolesta. Mitä minun pitäisi tehdä? Haluan, että sinulla on mukava ja kodikas sänky. Siinä se. Ryhdytään töihin. Vau, tarvitsen tämän sienen. Ja siinä se on. Meillä on sänky, mutta jotain puuttuu ehdottomasti. Ai niin, peitto. Lisätään vielä vähän sisustusta ja valmista. Entä Janice? Mitä? No niin, jatketaan. Minun lebubuni tarvitsee ehdottomasti vaatekaapin. Koristelen myös huoneen. Voi kyllä, se on niin kaunis. Anna minun soittaa pianoa. Tiedän, teen myös vaatekaapin. Mitä meillä on sisällä? Ei mitään. Aivan, aion tehdä vaatteita lebubulleni. Katso tätä kaunista mekkoa ja takke. Täytän vaatekaapin. Tämä huone on nyt niin kodikas. Vau, vaatekaappi. Minullakin on sellainen. Ripustetaan tämä seinälle. Minä olen nälkäinen. Ai, haluatko syödä? Tässä on jääkaappi. Jak. Voi ei, se ei ole paras ideani, mutta minulla on suunnitelma. Tehdään keittiö. Alueen järjestelyä. Oho. Oi, odota. Meillä on voileipä. Herkullista. Minäkin teen jotain. Ei. Katso, Mia. Tämä on täydellinen koko pöydälle. Joitakin tuoleja. Vau, se näyttää uskomattomalta. Koristelen kaiken ja tässä on minun lebubu. Pidä mukavat teekutsut. Vau, siistiä. Mitä? Ei, se ei käy. On aika tehdä kylpyhuone. No niin. Vettä, mukavaa. Paljon parempi. Odota hetki, tässä on kasvi. Teen jotain todella siistiä. Juuri näin. Ja kylpyammeeni on valmis, mutta se on ehdottomasti erilainen. Pidän siitä todella. Mukavaa. Niin, laitetaan kaikki päälle. No, teen jotain katolleni myös. Tada! Miltä tämä näyttää? Vau, se on kaunis! Kuumaja ja keinu! Hienoa! No, meillä on oma viihdekin. Katso tätä maailman pyörää. Se on kiva. Upea! Talomme näyttävät mahtavilta.
Tiedän, eikö olekin? Mahtavaa. Katso tehtävääsi! Se on la. Bombardino, krokotiili, ballerina, cappuccino. Se on selvää. Joten katsotaanpa ja mietitään, mitä voimme tehdä sillä. Kyllä, luulen, että minulla on idea. Tämä pyöreä sokerikakku on täydellinen minulle. Nyt leikataan varovasti keskiosa pois. Hienoa! Nyt asetetaan ne tähän ja aletaan täyttää niitä kermalla. Kaada se kokonaan päälle. Älä säästä yhtään osaa pinnasta. Nyt levitä se tasaisesti ja kas, kuppi on valmis. Nyt koristellaan se. Lisää kauniit silmät, kulmakarvat, nenä, suu ja tietenkin kahvaa. Nyt aiomme täyttää tämän kauniin kupin M&M-karkeilla. Kaada ne suoraan kuppiin. Ja mitä on cappuccino ilman vaahtoa, eikö niin? Käytämme maito- ja valkosuklaata. Kaada ne yksi kerrallaan. Hienoa. Nyt te kuvio. Täydellistä. Siinäkö se? No, onpa paljon. Siinä on tekemistä. Mitä sinä teet, Miles? Jep. Tässä on tehtäväsi, mummo. Mielenkiintoista. No, sitten minun täytyy aloittaa. Ensin minun täytyy murskata tämä kakku. Me hajotamme sen pieniksi muruiksi käsin. Tämä on oikea koostumus. Nyt tarvitsemme vähän kermaa. Niin herkullista. Kaadetaan se kaiken päälle. Kyllä, se on hyvä. Nyt vähän maitoa ja murskaa se uudelleen. Sekoita kaikki hyvin. Nyt voimme muotoilla sen haluamallamme tavalla. Siirretään taikinan laudalle ja kääritään se muovikelmuun. Käytä kaulinta litistääksesi sen yhdeksi kerrokseksi. Hienoa! Nyt meidän täytyy leikata reunat saadaksemme sileän ja kauniin kerroksen. Aloita levittämällä kermaa päälle. Ole varovainen, ettet riko tai pudota sitä. Vielä on vähän jäljellä. Annamme taikinalle haluamamme muodon ja tässä on häntä ja evä. No, enää on jäljellä vain väritys. Käytämme tähän valkosuklaata. Kaada se suoraan päälle hitaasti ja tasaisesti. Nyt lisätään vähän sinistä. Tästä tulee täydellinen hai. Katsotaanpa mitä muuta olemme anottaneet. Ai niin, silmät. Juuri tähän. Ja tietenkin, älä unohda hampaita. Hienoa. Se osoittautui vielä paremmaksi kuin odotin. Voi, se ei ole ongelma. Kakkuni on vähän palanut, mutta älä huoli. Tiedän mitä tehdä. Poistamme vain palaneen kuoren. Eikä kukaan huomaa. Näyttää siltä, että jotain alkaa hahmottua. Vau! Tuo on täydellinen krokotiilin pää. Katso, kuinka siisti se on. En tarvitse tätä. Nyt aiomme värittää krokotiilin. Minulla on täällä vihreää suklaata. Kaada lisää suklaata pään päälle ja ylimääräinen suklaa valuu lautaselle. Nyt lisätään silmät ja hampaat. Hienoa, mutta jotain puuttuu. Tiedän mikä se on. Se on täydellinen krokotiililleni. Hetkinen. Käyn hakemassa sen. Hei! Vau, katso tuota. Oho, anteeksi. Luulen, että olemme turvassa. Joten emme tarvitse tätä enää. Ja se on täydellinen. Aivan uskomatonta. Kuinka kaunista kaikki on? Kokeillaanpa! Vau! Näyttää herkulliselta. Katso tuota! Niin herkullista ja tuoksuu niin ihanalta. Pidän siitä. Tuo on mielenkiintoinen muotoilu. Nyt kokeillaan haita. Niin herkullinen maku. Ja mikä tuo on? Krokotiili. Vau.
Anna minun kokeilla sitä myös. Voi, mikä ällöttävä maku. Mikä se on? En voi syödä sitä. No, voittaja on cappuccino ballerina. Tietysti se olen minä. Kuka muu se voisi olla? Tässä on lisähaasteesi. Hyvä on. Aloita. Chimpanzini bananini. Boneca. Ambilabu. No niin, aloitan. Ensin minun täytyy piirtää ääriviivat. Tehdään niistä tummat. Nyt aloitamme värityksen sisimmällä kaikki tarvittavat värit. Mitä enemmän yksityiskohtia, sen parempi. Täytä loput ruskealla. Ja siinä se on. Nyt voimme kääntää sen. Katso sitä. Voit ottaa kuvan. Se näyttää hienolta. Voi, se on todella hienoa. No niin, nyt on minun vuoroni. Aion opettaa teille, kuinka luodaan mestariteos. Aloitetaan piirtämällä pää. Nyt luodaan käsivarret. Ja sitten tehdään banaaninkuori. Aloitetaan lisäämällä väriä mestariteokseemme. Emme voi mennä pieleen ripauksella vaaleanpunaista ja tietenkin keltaista. Nyt vihreää ja olen valmis. Voimme kääntää sen. Katsotaanpa mitä meillä on. Wow. No, se näyttää aika hyvältä. En osaa tehdä sitä. Vain tämä yksi jäljellä vai mitä? Okei, näytän sulle vanhan koulukunnan tavan. Kävin taidekoulua nuorena ja tiedän muutaman asian. Aivan niin. Aloitetaan nyt värittäminen. Se on helpompaa kuin lasten värityskirjat. Sammakkoni on vastustamattoman herkullinen ja kaunis. Juuri, noin. Lisää viimeiset silaukset. Ja nyt käännä se varovasti. Täydellistä. Siinä se, lapset. Mikä kaunotar! Kaikki suorittivat tehtävän. Kokeillaan, mitä saatiin aikaan. Erittäin hyvä. Varsin herkullista ja erittäin realistista. Katsokaa nyt tuota. Niin kaunis ja niin maukas. Oi, mikä hauska pieni vauva. Tule tänne, syön sinut. Kyllä, se on myös erittäin maukasta. Mikä vaikea valinta, mutta tällä kertaa kaikki voittivat. Hurraa, kaverit! Olemme kaikki niin hyviä. Nyt haluan oikeaa ruokaa. Haluan munakokkelia. Tehdään se. Se on helppoa. Olen valmis. Vau, mummo, herää. Sinulta menee kaikki ohi. Hei, mummo, kuuletko minua? Mitä? Ai, Katso tänne. Ai, no se on helppoa. Katso, kaada öljypannulle. Tässä, nyt sinä teet sen. Okei, mikä hätänä? Ei sada kaatamalla. Tule nyt. Oho, oi ei. Jokin meni pieleen. No, et voi pilata puroa, eikö niin? Tai pikemminkin, et voi pilata munakokkelia voilla. Tai mikä se sanonta onkaan. Okei. Voi sinua raukkaa. Nyt ota munat näin. Riko ne suoraan pannulle. Se on taikuutta. Voin kokeilla sitä. Oho. Se näyttää toimivan, mutta ei aivan niin kuin tarvitsin. No, se on ihan okei. Älä ole pahoillasi, kulta. No niin. Tämä on lasten työtä. Katso mestarikurssikokilta. Rikomme munan ja erotamme valkuaiset keltuaisesta. Kuori roskiin, et tarvitse sitä. Nyt vatkaa munat sekoittimella, ensin valkuaiset. Ja muista, älä vedä vatkainta pois kulhosta tai munat ovat päälläsi. Siinä se. Munan valkuainen on valmis. Nyt teet saman munan keltuaiselle. Varo! Täydellistä! Siinä se. Nyt kaadamme keltuaisen pannulle ja aloitamme paistamisen. Hienoa!
On aika lisätä valkuainen. Lisää se päälle ja levitä tasaisesti lusikalla. Voi olla, et et ole koskaan nähnyt mitään tällaista. No, sinä olet mestari. Maustan vain munakokkelini nyt. Se näyttää hyvältä. Ole varovainen. Ai niin, ole varovainen. Juuri niin, mummo. Voi kiitos, se oli kiusallista. No, luulen, että minulla on kaikki valmiina. Laitan sen lautaselle. Se ei näytä kovin hyvältä, mutta yritämme tehdä asialle jotain. Lisään tähän vähän kermaa. Kermavaahto ei koskaan haittaa, eikö niin? Voi, se on katastrofi kulta. No, hyvää ruokahalua. Voi, olen todella nälkäinen. Tämä näyttää mielenkiintoiselta. Annas kun kokeilen. Voi hyvänen aika, mikä tämä on? Se on inhottavaa. Se ei oo munia. Se on roskapussi. En syö tätä. No niin, nyt se näyttää paremmalta. Se näyttää piirakalta ja tuoksuu hyvältä. No, ei se oikeastaan maistu niin hyvältä. Toivottavasti 3. yritys onnistuu. No niin, vihdoin olen tyytyväinen. Erittäin maukas paistettu kananmuna. Meillä on voittaja. Mummo, onnittelut. No, ei tarvitse taputtaa. Oh, hienoa. Voit mennä ja... Ihan loppuun Anna asti. minulle lelu se. Minun täytyy tarkastaa se. Lopeta se. Onko siellä jotain sisällä? Voin haistaa karkin. Ei mitään karkkia, mene Maiken ohi. Takavarikoin tämän. Ei tarvitse itkeä. Sinun olisi pitänyt ajatella sitä aiemmin. Paljon parempi. Voit mennä nyt. Voinko mennä sisään? Odota hetki. Myönsitkö? Siinä se on. 8. Minun täytyy tarkistaa tämä reppu. Oi voi! Oletko nyrkkeilijä? Anteeksi. Tule sisään. No niin. Pysähdy. Hei, tyttö. Tämä. Paha poikalippu. Päästä minut läpi. Mitä tässä työkalussa on sisällä? Mikä sinä olet? Voi luoja. Kiitos. Löydän kaiken. Palaan. Ei mitään. Mitä? Minun leluni. Anna minulle lelu. Anteeksi, niin kulta, korjaan ystäväni. sen. Nyt se on parempi. Paljon hienompi. Nytkö? Mitä teit? Lempileluni. Tässä on Cheetos-sipsejä. Tulkaa sisään. Rauha. Kiitos paljon. Huijasinkin häntä. No mutta hei. Tässä on lippuni. Mitä? Odota, Coca-Cola? Ei! En todellakaan päästä sinua sisään. Tuo ei ole reilua. Ai niin Voinko vai? tulla sisään nyt? Ai kai. Kaikki huomio minuun. Rouva! Se on tuo violettinainen. Eikö sinulle ole opetettu päästämään vanhempia ihmisiä läpi? Mummo, ei. Okei. Katso, mihin tää vanha rouva pystyy. Siirry sivuun, poika. Tää on hyökkäys turvallisuuteen. Sinä tiedät. Se on ällöttävää. Onnen. Baru! Tule mukaan. Otetaan niin paljon herkkuja kuin pystytään. Rakka elokuvasi. Mikä voisi olla parempaa? Olen samaa mieltä. Olen innoissani! Rakastan sipsejä. Täällä on niin paljon herkullisia asioita. Tässä on tarpeeksi koko elokuvalle. Anna minulle nähdään tytöt. Myöhemmin. Paska! Ai niin.
Siistiä. Gatorade kaikkea! Vierota sitä. Sain idean! Päästän torakkaystäväni tänne. Sitten kaikki juoksevat pois. Ja pääsen elokuviin. Mahtava idea! Voi ei! Vartija! Kuule! Teillä on täällä torakoita! Valtava! Vau! Torakoita! Mikä lutka? Vie se pois! Mutta voin oikeastaan auttaa, joten pysykää rauhallisina. Pääsen eroon torakoista. Minulla on erikoislääke. Se on hirvittävän myrkyllistä, joten olkaa varovaisia. Mitä? Nyt voin katsoa elokuvaa. Se oli nerokas idea. No joo. Tietysti katson elokuvan suosikkini kanssa. Kiitos. Hei! Onko kaikilla kaikki kunnossa? Odota! Kukaan ei saa nähdä minua syömässä sipsejä. Oh, hei! Voinko saada sinun? Ei ruokaa tai makeisia! Ai! Hienoa. Heippa. Sitten aion tarkistaa kaiken. Kiitos. Ensimmäinen asia, jonka olet... Voi, olen niin pahoillani. Se ei ollut... Maapallon asukas. Hei! Tässä ovat liput. Meidän täytyy nähdä elokuva. Ystäväni ei voi hyvin. Voi! Olen niin... Tietenkään et voi mennä läpi. Mandy, me teimme sen. Olemme elokuvateatterissa. Ota herkut esille. Tietysti kaikki tämä. Voimme juoda spriteä, eikä vartija edes huomaa. Katso, laitan sen tähän erityiseen pulloon. Se on kuin suonen sisäinen. Tässä malja minulle. Hei! Herkullista. En ymmärrä. Hei kaverit, muistakaa tilata, niin näette hauskimmat videot ensimmäisenä. Kiitos. Katsotaan meidän herkut myös. No, tää on niin herkullista. Tää oli paras ideasi, Brittany. Luulen, että löysin tunkeutujat. Haluatko jakaa? Hei hei. Hei! Minä Löysin sinut! rehentelen! Siinä! Pysy heti kiinni! Ai niin, yksi hetki. Etsin liput. Hienoa! Mutta et voi saada sipsejä! Sinun täytyy syödä ne! Todellako? Onnea. Apuva, pidä kiinni! Ei tytöt, joo. En voi uskoa sitä. Hän tulee olemaan aivan raivoissaan. Ole varovainen. Olen yksinkertainen kaveri. Voitko ottaa kuvan? Voi! Hei, herra Zack! Odota! Minulla on taskut täynnä herkkuja ja sain idean. Laitan kaikki karkkini lakin alle. Kuin se olisi kampaukseni. Vartija päästää minut varmasti Korjataan sisään. Seuraavaksi teen siistin Kiitos, Howard. ketjun. Kavit, chokolaadia, Kaikilla meripihkoilla on ja makeat sormukset! Ei, tyyppi, joo, olen viileä räppäri Pete. Tämä on ensimmäinen kerta, kun kuulen sinusta. Tule nyt! Voit kuulla minut kaikissa videoissa. Minulla on lippu. Anna kun allekirjoitan sen sinulle. Tässä on Pete itse allekirjoittanut. En edes tunne sinua, mutta voit mennä. Voi, näitä räppäreitä. Odota, unohdit mikrofonin. Olet erehtynyt pahasti. Hei! Laula sillä välin. Pääkäännös! Kyllä, se oli turvallista. Skiball, jota seurataan Herkuilla. Tehdään tämä, kaveri. Hei! Voitko jakaa kanssamme karkkeja? Tietysti, tyttö.
Kuvaa itseäsi. Tarkista. Herkullista! Tämä on todella maukasta. Hei! Minäkin haluan. Ei, en pääse läpi. Spike! Hei! Hei! Tässä on lippuni. Kaikki on kunnossa. Kaikki on. Mutta minun täytyy tarkistaa sinut. Kaikki on selvää. Herää. Voit mennä. Tässä on lippuni. Swing. Mitä sinä teet? Mä tiedän, että nämä kukat on tehty. Lopussa karkkeja. Lisää. Mutta palauta kimppuni. Mä haluan tulla sisään. Minun täytyy tarkistaa kirjasi. Voi, pidän siitä. Voit mennä kaupunkiin. Okei, on aika minun mennä. Kiitos. Hurraa! Pääsi elokuvateatteriin karkkieni kanssa! Ja tyhmä Gar ei tajunnut mitään. Minulla on suklaata piilossa kirjassani ja keksejä ja kaikkia mistä pidän. Niin. Katso, miten tein sen. Otin kirjan ja leikkasin sen keskiosan pois. Sitten täytin sen suklailla. Otin muutaman keksin ja sain toisen loistavan idean. Katso. Kaikki toimi. Sinun tarvitsee vain tilata. Kiitos teille kaikille. Mitä? Kuinka sekavaa? Niin hauskaa. Mikä hauska elokuva? Hei, tässä on lippuni. Mikä se on? Purukumia? Ai, ei. En voi mennä sinne tuolla tavalla. Tyytyväinen. Voinko tulla nyt läpi? Joo, Tule sisään. Lippuni! Lipu! Odota, minun täytyy tarkistaa. Onko sinulla ruokaa ja makeisia? Oletko varma? En löytänyt mitään. Voit mennä eteenpäin. Ai, entä sinä? Ai, kuka on kuljetushäkissä? Se on minun. Richie! Ei ole tarpeen häiritä häntä. Hei! Onnistuin saamaan. Älä pelkää. Ei koiraa näy, mutta paljon karkkeja. Katso itse. Haluan hedelmäkarkkia. Kuinka herkullista. Hei. Hei, voitko tarjota meillekin? Hei, kaikki herkut ovat minun. Kukaan ei ota. Ai, totta kai, Kenny! No, olen valmis vaivaamisen kanssa. Aloitetaanpa ruoanlaitto. Ensin meidän täytyy levittää hieman kermaa. Paljon kerroksia tietenkin. Lisätään värillistä kermaa reunoille. Oi, se on täydellinen. Jatketaan. Isoäiti tuntee erään vaahtokarkkivinkin. Katsopas tätä. Olen luomassa nämä ohuet langat ja kas. Meillä on aivot. Tämä on täydellinen koriste kakulle tai mille tahansa muulle jälkiruualle. Täydellinen. No, olen valmis. Kokki, teetkö jotain omituista? Mummo, älä koske kakkuuni. Etsimme. Tämä ihana sateenkaarijälkiruoka. No, annetaan sille oikea ravistus. Mahtavaa, melkein perillä. Nyt on kerman aika. Tasoitellaan kaikki. Täydellistä ja kirkas lasitus. Oi, katsopa tuota, eikö olekin upea?
enemmän värejä, sen parempi. Muutamia makeita strösseleitä päälle. Ja olen valmis. Hyvää ruokahalua, kulta. Hienoa, kokki! Teit mitä? Roxy! Roxy! Ei, en voi katsoa sitä! Mahtavaa! En ole edes aloittanut! No, minä tarvitsen karkkini kiireellisesti. Minulla on paljon niitä repussani. Koristellaan kakku niillä. Mitä enemmän, sen parempi. No, mun mielestäni se on aika hyvä. Nyt viimeistellään se suklaasiirapilla. On niin surullista, ettei minulla ole paljon aikaa. Toivon, että veljeni pitää siitä. Kulta! Älä huoli, kulta! Hattie! Olemme valmiita! Mikä hauska peli! Olen kerännyt kaikki donitsit ja voittanut. Lataa peli Multidoosword Google ja Apple Storesta ja pelataan yhdessä. Suoriuduit upeasti. Kokeile jokaista kakkua. Siskoni Joo. kakku on aika hyvä, mutta ei mitään erikoista. Minä. Sateenkaarikakku. Maista tätä. Se on niin kaunis jonka teimme. ja todella herkullinen. Kiitos. Mummo, olet tehnyt hauskan kakun. Vau! Tosi siistiä! Tykkään siitä! Isoäiti voittaa! Todellako? Kuulitko sen? Minun koulussani? No, oletko valmis? Haluan kokteilin. Hyvä on, Kenny! Tällä kertaa en häirinny. Tehdään tämä. Ensin kaada maito tehosekoittimeen. Jauhetta. Pääasia on, ettei mene nenään. Mennään! Mitä hittoa? Miltäköhän kaakao maistuu? En aio voittaa tällä tavalla. Minun täytyy lisätä jotain siistimpää. Esimerkiksi kakku ja keksit. Ja vahtokarkkeja ja paljon muita asioita. Luulen, että Kenny hämmästyy tästä yhdistelmästä. Voin kuvitella hänen ilmeensä, kun hän maistaa kokteiliani. Ehkä jonain päivänä avaan oman ravintolani. Ei! Voi! Roxy! Ei se mitään! Jatkan koktailini parissa! On yksinkertaisesti mahdotonta tehdä parasta kokteilia ilman suklaata minun mielestäni. Tässä poltin. Sulatetaan se. No, hyvin tehty! Täydellinen johdonmukaisuus. No, isoäiti teki ihanaa kaakaota, mutta se ei ole kaikki. Mummo. No niin, siirryn nyt kokteiliini. Ensiksi käytän Skittles-karkkeja. Jep, täydellinen koristelu. Siirrytään mansikoihin. Laitan ne kaikki tehosekoittimeen. Lisään jäätelöä. Paljon jäätelöä. Jatketaan. Mansikkahillo. Kokteilini. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, sateenkaarimunkki. Vähän kermavahtoa päälle. Muutama tikkari ja nallekarkkeja. No niin. Nonparelleja päälle ja mestariteokseni on valmis. Mitä sanot, mummo? Onnittelut, kokki!
Isoäidilläni on oma resepti banaanille ja jäätelölle. Ja maito. Kaiken blendataan. Miten minun suklaani maistuu? Mitä teet? Toivottavasti se on jäätynyt. Kyllä, se on ehdottomasti. Murretaan keksejä. Kaadan sen banaanikoktailiini. Katso noita keksinmuruja. Tuleeko ne mieleen mitään? Ruukukukalla. Olemme valmiina, Kenni. Wow, teit loistavaa työtä minulle. Oi Sumu! Tämä cocktail on niin kaunis ja siisti. Wow, ne ovat kaikki suosikkikarkkejasi. Mikä se on? Roxy? No, kokeillaan. Kiitos. Pidän siitä. Ja minä pelkäsin. Onko tämä maa? Haisee kummalta. Ai. Odota hetki! Tämä juoni on syötävä. En ole koskaan ennen syönyt mitään tällaista. En ole mutta koskaan. voittaja on kokki. Täydellistä! Mamma mia! Tämä on minun voittoni! Voisitko tehdä minulle pastaa lihapullalla? Voi pojat. Totta kai, rakas! Keitän pastaa, jos voimme tehdä pikanuudeleita. Ja sillä aikaa, kun vedenkeitin kiehuu, voin pelata puhelimellani. Et voi syödä tuota. Herkullisin pasta on se, joka on tehty omin käsin. Ensin aion tehdä taikinan alusta alkaen käyttäen jauhoja, 2 kananmunaa ja maitoa. Sekoitetaan vispilällä ja kaulitaan taikinaa. Kone auttaa meitä siinä. Se leikkaa pastan aina tasaisesti. Nyt katsokaa tuota! Aiomme keittää sen. Ja siirryn tekemään tomaattipyrettä basilikan kanssa. Mummi, sinun olisi pitänyt nähdä bolognesekastike ja raastettu juusto. Niitä voi vain nuolla sormilta. Mahtavaa. Ja jos lisäämme joitain voituulettimia. Mahtavaa. Ja vähän juustoa ihan keskelle. Vau, olen uudella tasolla. Voi, pelasin liian kauan ja... Luulin, että se oli kaikki minun No, luulen, että olen valmis. Mutta se ei näytä houkuttelevalta. Oikeastaan ei ole mitään, mitä ketsuppi ei pystyi korjaamaan. Katso, mummo, ei syytä huoleen. Entä sinä? En tiedä. Luulen, että nuudelini ovat myös valmiita. Voin kutoa mitä tahansa niistä. Kääritään se! Kaadetaan vielä vähän tomaattikastiketta ja koristellaan se! Mitä sanot? Hyvin tehty, mummi. Mutta katso tämä. Tämä on aivan uskomatonta. Valmis. Vau, tuo on siistiä. Aion syödä upean lounaan tänään. Tämä pasta näyttää pizzalta ja maistuu aivan mahtavalta. Nami! Syödäänkö tätä juustoa Ranskassa? Pidän siitä todella paljon. Nyt aion maistaa isoäidin pastaa. Se näyttää todella hauskalta ja itse asiassa ei huonommalta kuin kokin, mutta siskoni nuudelit eivät ole niin mahtavia. Se ei ole kaunista ja ne maistuvat pahalta. En halua syödä sitä. Kokki,
Minä tupakoin. Ihan totta, pullot. Minä olen keskiverto. Honey Jelly Bottle, lähemmäs. Mikä se on? Äiti! Olen pieni. Jake löysi parhaan kohdan. Mike, älä edes yritä koskea herkkuihini. Ne ovat minun ja aion syödä ne. Vau! Kuinka herkullista? Se muuttuu myös purukumiksi. Olet sontakasa. Olen iloinen aloittaessani. Selvä. Avataan ja puristetaan se. Oi, herkullista ja maukasta. Haluan lisää. Hei, mitä mieltä olit? täyden pullon. Tiedätkö, en ole koskaan maistanut näin herkullista ruokaa. Puristin ulos viimeisenkin pisaran. Sanopa hei hei pullolle. Voi ei, se jäi jumiin. Mitä olen tehnyt? Se jäi kiinni hiuksiini. Tämä ei toimi. Nyt se on kuin Se on draama. Se on draama. Se on draama. Minä keksin jotakin. Pois. No niin, siinä se on. Oho, se tuli takaisin. Mike, älä tee tätä enää. Te olette niin hauskoja. Aion puhaltaa kuplan. Se on todella iso. No siis Brady, Sinulle oletkin minun kultaseni. vuoroni. Hienoa! Avataan pullo! Voi! Se ei oikein toimi! En saa sitä puristettua ulos! Kiitos! Joo! Hups! Anteeksi kaverit! Oletpa pahis! Se oli kiusallista, mutta sain idean! Aion kutsua itseäni helikopteriksi! Selvä. Me lähdemme nyt. Hyvä, hei. Hei. Voi helvetti! Voi luoja! Olen niin pahoillani! Kuuluu, tervetuloa! Testailin tätä potin. Olen pahoillani. Anteeksi, tein sen. Nyt pois. Hei! Me menetetään. Valtava voi muuttaa elämäni. Se on hauskaa. Hyytelöitä. Miten makeaa ja mahtavaa. Rakastan teitä. Hän on hullu. Mitä? Näen pieni joten syö vain. Rakastan sinua. Rakastan sinua. Mitä? Mitä ikinä haluat. Mitä ihmettä? Ja olin todella onnekas. Mitä? Greeni on valmis. Minä olen Sam, iso pussi Pringlesejä. Älä ole kateellinen. Ja sinä aloitat. No, kyllä. Minulla on pieni paketti, mitä saa, mutta on siinä silti jotain. Mutta vain yksi. Ei se riitä. Ei ole enempää. No, kokeillaan mitä meillä on. Se on hyvin pieni, mutta se on erittäin hyvä. Mike, sinun vuorosi. Ihanko totta? Kokeillaan! Suklaahiput ovat mahtavia! Tämä on ensimmäinen kerta, kun kokeilen tätä. Se on loistavaa! Ne näyttävät herkullisilta. Minä todella haluan yhden. Tytöt? Minulla taitaa olla ongelma. Käteni on jumissa rypistyspussissa. Voi, en saa sitä ulos, tytöt. No, anna minun auttaa sinua. Minä autan myös. Vau! Voi lyödä vähän. Ai, pääni! Voi ei, mitään ei ole. Hei, mitään ei ole jäljellä. Miten voit tehdä näin? Brainy, tule nyt. Jeesus. Katsotaanpa. En ylety siihen. Tiedän, että vain... Miksi he eivät ottaneet Uberia? Toukkia! Minulla on kokonainen vuori niitä, ja ne ovat niin valtavia. Olen järkyttynyt. Ne ovat kirjaimellisesti pääni kokoisia, ja ne ovat todella herkullisia. Loistavaa! Jatketaan! Odota! Minulla on idea! Tarvitsen ison lasin.
Selitän sinulle, mitä aion tehdä! Täydellistä! Murskaamme suuren sipsin pieniksi paloiksi ja heitämme kaiken ison lasiin! Meidän täytyy täyttää se kokonaan sirupalasilla! Hei. Sähköposti. Mielenkiintoisinta on sulattaa kaikki. Tästä tulee hauskaa. Se on hyvä. Väistää! Voi! Nyt minulla on valtava ryhmä! Sulatettua suklaata. Tässä on Jay. Nämä lasit ovat tosi siistit! Aika juoda se. Katso minun siistiä pilliäni. Naam! Rakastan tätä. Se näyttää. Mitä? Aivo, voitko jakaa? Ei, en halua jakaa. Tämä iso lasillinen suklaata on vain minulle. En tiennyt, että Brainy oli niin fiksu. Mutta meillä on erikoispillit. Ja voimme juoda kaiken suklaan niiden läpi. Mahtavaa! Mike, tää on niin herkullista. Rakastan suklaata. Mitä? Ei. Missä se on? Ei voi olla, että join kaiken. Voi ei! Te varastitte minun suklaani. Oho, jäimme kiinni. Se on hauskaa. Kiitos. Se on ehdottomasti todella herkullista. Heippa. Mitä? Hurraa! Minulla on parannuskeino. Cuba Malteser karkit. Oi, hyvä luoja. En tiedä, mitä teen elämälläni. Ota se! Pyhä jysäys! Voin käyttää tätä elämässäni! Sivu! Yksi aloittaa Britneystä. No, minulla on kyllä se pienin. Tiedän mitä tehdä. Voi! Siellä on jotain sisällä. Se on hedelmäkarkki. Tämä on niin siistiä ja uskomattoman herkullista. Nyt laitan kannen takaisin ja kokeilen suklaapaloja. Aion laittaa sen pulloon ja annan itselleni hieman tätä ja tuota. Sinun vuorosi, tule. Ai niin. Kokeillaanpa! Sisällä on Skittles-karkkeja, maailman lempparikarkkini. Voi hyvänen aika! No niin, syö Skittles-karkit nyt ja tämä erityinen pilli auttaa minua tässä. Se on tulipalo. Etkö halunnut sitä? Olet hirviö. Mikä on hirviö? Olen niin pahana. Olet hirviö. Olet hirviö. Nähdään. Nyt katsotaan itse kuutiota. En ole! En ole! En ole! En ole! Älä kuitenkaan koske siihen. Syön kaiken viimeiseen palloon asti! Nam! Mitä? Siinä se on! Rakastan Maltesersia! On Jane vuoro! Hurraa! Aloitan valitsemalla tämän. Trikokuutio! Wow! Me tarvitsemme teitä! Se on todella raskas! Pidä silmällä sitä, kaveri! Älä syö sitä! Ajatteletko samaa kuin minä? Vaatokarkkeja! Koko vuori niitä! On uskomattoman herkullista! Rakastan sitä! Blink! Hei, Blink! Palauta! Se on niin pehmeää ja Hei! Mitä sinä teet? Vau! Ja se on niin iso! Nami! Hei, pidän siitä myös! Hienoa! Miksi sinä syöt? Hei! Olette ystäviäni. Pyysin teitä olemaan ystäviäni. Et saa syödä sitä! No joo, okei. Minulla on kokonainen kuutio. Herkkuja! Ei kysymyksiä! Kiitos! Vau! Pieni cake pop! Kuinka söpöä! Ja vesimeloni. Jak! No, minulla on tavallinen cake pop. Se on myös kaunis. Mitä? G? Ihanko totta? Minulla on... Ei sittenkään. Britney on ensimmäinen. Mitä Britney? Se oli? Hurraa! Hän näyttää niin eeppiseltä. Herkullisen näköistä. Ja se on maukasta. Hei hei.
Voi! Siinä kaikki. Kuka seuraavaksi? Ei. On minun vuoroni, Jane. Anna minulle haukkaus. Se on niin kaunis sisältä. Haluan kokeilla myös. Oi, onko minun vuoroni? Kyllä. Anna minun kokeilla isoa kakkutikkariani. Voi, se on todella painava. En pysty nostamaan sitä. Se ei toimi. Oikein, voin leikata sen. No, ompelu ei ole helppoa, mutta pystyn siihen. Tein sen oikeesti. Se näyttää kauniilta. Ja erittäin maukkaalta. Niin, näetkö? Oh, herkullista. Voidaanko kokeilla sitä? Minun kakkupalloni. Ai niin, okei. Kiitos paljon, Ave. Olet paras. Kiitos katsomisesta. Om nom nom nom. Todella herkullista. Bon appetit, ystävät. Kiitos.